uusi alku. Jumalauta. So cool. Ah, so not cool. Joo, ihan pieni hetki. Jumalauta. Odottakas hetki. No niin, ehkä mutta... No nyt alkaa toimia nappua. Äsken ei toiminut mitä ollakaan. Joo, uusi leffa, niin uusi alku, niin... Tällei. Oi, kiva uusi latausruutukin. My dear Frodo, and far away to ei, the east, ei, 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 there was the city of ei, Dale. Ei, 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 peaceful ei, ei, and ei, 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 älä sano, ei. For this city lay before the doors of the greatest kingdom in Middle. Kuin idiootti voi olla, et pistää New Gamein. Toivoin, että toi välikatkaisu aiheutti sen, että se ei tallentanut sitä. Niin toivon, koska vittu mun pitää pelata uudestaan sitten koko vitun peli. Vaan sen takia, että se ei pieni kokan. Vittu, kun se ei nyt anna ohittaa näitä jostain vitun syystä. Jaksais. Ei vittu. Tästä menee Lord Game. 0%. Haista paska, nytpä suutuin. Terve kaikille pitkästä aikaa. Siis ihan oikeesti mua niin otti päähän se, että mä en niinku tallensin sen uuden pelin vanhan pelin päälle, vaikka mun piti ladata se vaan. Joten nyt pitkän odottelun jälkeen jatkan Hobbitin pelailua. Sain kaverilta apua pelaamisessa, kun olin Jyväskylässä viettämässä viikonloppua. Ja nyt on semmoinen muutos myös tässä pelaamisessa, että minulla on tuo ohjain, jota minä pelaan. Ostin ihan tällaisen Windowsille ja siis yleensäkin tietokoneelle tarkoitetun ohjaimen. Ja nyt voi vaihtaa myös kameraa. Vähän mullekin. Mutta siis, niin, mikäs tämä juttu on? You can now use eagles to quickly return areas you've been. Press button 2 next to an eagle to bring them up to the map. Okay. Well, the map selects eagles to eteenpäin. Joten... Okei. Pitääks meidän vaan... Ei kun tästä pääsee alas. Pitääks meidän tähän tiputtautua, mutta ei tästä pääsee. Tähän niinku elämä muuttuu paljon helpommaksi, kun pääsee tota... Sinne meni Bilbo. Eikä haltijat voi mennä vaan tästä. Ihan niin kuin olikin odotettavissaakin. Ja mihinköhän ne mun loppuseulle nyt on taas jäänyt. Ihan sama, voin mä mennä yksinkin. Kohtaamaan vaarat. Ai, mutta mitä vittua? Te ootte täällä niinku, tai sä oot ainakin odottanut täällä sinne. Jaha, mikäs vittu tuolla? Ei kun tää on tämmönen, joo. Niin taipuus. Saisin noista, jos mä yrittäisin taas näitä
en jaksa. Mennään eteenpäin. Continuing their journey, an ill feeling befell the company that they were being watched, and this time not by Azog and his army of warg riders. Seeking shelter for the night, Gandalf led the company to a nearby location he deemed safe. However, the residents of this place was far from accommodating. Yep. Ginan Toragi Guldar. Dor Gul Toragi Zig. Mord Ekenskeldu. Kokki hattu. Jaha. Tugus Turim Shanusdi. Thrak Gulbinakar Duan. Nash. Jatka sinä kokkaamista. Minä menen. Okei. Okay. Mitä vittua? The war's picked up our scent. Not yet. There is something else out there. There is a house. It's not far from here where we might take refuge. Whose house? They friend or foe? Neither. He will help us, or he will kill us. Ah, what on. Choice do we have? None. Just run. Arvasin, että tässä kohdassa juoksu kohtaa. Entäs pystyy suhtaan? Ah, juoksi tuohon kutempoon! Eikö? Katsotaan vaan taas. Joo, siinä se on vittu kintereillä. Kompuropalla on tuolla edellä sinne taas. Mitä vittua? Okei, naisa. En saa, vittu. Siinä se meni. Vitun mehiläinen! Give me back my key! Give back my key! Onks tää satuttaa? Mä en tiedä, tää on hirveä. Hei, sinä! Give back my key! Give back my fucking key! No! No vittu. Et sinä, kun minä haluan. Etkä sinä, kun minä haluan tuon keskimmäisen siitä. Et sinä. Kansas. Give back my key, goddammit! Aha! Just!
Haista kukka kuule. Hyvä Bilbo. Jatka samaan malliin. Jaha, no vittu, ojasta allikkoa sitten. Eikä mehiläiset ole niinku yhtään vihaisia meillä. What do we need? Feed you. We need this. Oli kaikkea. Vittu. Yppitkö sinä? Ai. Perkele. Ai, se on tämmönen. Boburo nyt ihan silleen. Kymppitonni! Gimme. And now give me my key. Ei. Ai, kakkosella. Mä yritän lyödä tuomeen. Joo, näin se menee. Noni. Come on, get inside! Päästäkää mut sisään, tää on mun talo! What is that? That is our host. His name is Beorn. He's a skin changer. He's leaving. Get some sleep, all of you. You'll be safe here tonight. Eikö tuu possukaan? Ihana! Jaha. Kiva Bilbo. Clear up. Hirveä sotku. Mitäs täällä on tehty? Ah, siinä oli se. Sulkapikka. What do you need? Oi vittu! Kiva vittu. Jäi niinku pikkasen. Ah, hyvä, ne auttaa sinne. So you are the one they call Oakenshield. Tell me, why is Azog the Defiler hunting you? Katso siihen. How? My people were the first to live in the mountains. Before the orcs came down from the north. Once there were many. Now, there is only one. So you need to reach the mountain. Before the last days of autumn. Jo. I don't like dwarves. But orcs I hate more. What do you need? Gandalf! You must go through Mirkwood. The wood elves of Mirkwood are not like that. They're less wise. More dangerous. Hey, oikeesti, Gandalf, nyt. Ei oikeesti, Bilbo! What the fuck?
Okei, mutta tämä jakso päättyy sitten tähän. Joo, kiitos seurastanne, niin jatketaan ensi kerralla ja pääsemme hämähäkkiluolaan. Odotan innolla. Joten nähdään ensi kerralla. Se olla. Morjestaan!